maitotila. Ei, tievarressa oli. Niin, tievarressa oli ne maitolaitot. Niin. Siitä sitten iltapäin ne toi ne tyhjettäen tuot takaisin. Niin. Joku tarvitsee. Alkaa jotain. Joo.
aikaa, kun nahkoja myytiin paljon ja ymmärtää se, että joidenkin tavallaan tämmöisiä järjestelmää olemassa, niin tyttäri vastasi kaikessa. Ja kaikki päämiehen on kymmenen, ei ennenlaista hyväksytty. Sitä meidän puolakainoille kävi kymmenen eväimessä. Ja minkäs teet? Ja kirja maksaa 35 €, kauppa, jota ei tarvitse. Eli kannattaa käydä tämä kirje Volvo, niin tässä on muutama kappaletta kirjaa. On todella arvokkaampi kirje, ja kannattaa käydä.
Thank you.
Kolmisopassa. Täällä on ihan hirveästi nyt tapahtunut. Yeah.
Yeah, that's the one that I'm going to carry out.